No niin. Sitten alkaa vuoden 2024 naisten SM-duppelin pronssiottelu. Tiina Saavalainen, Salla Kalliosa vastaan Taru ja Pirjo Saarela. Ja aloitus Tarultasi. Aika pitkä matka. Ainakin erittäin hyvä etukuulo, vaikka järvellä matkan tehdä senttiä. Vuoron Salla. Se osui varmasti kiveen, joka vei kaiken voiman ja jäi 1,5 metrin päähän snadisti. No se siitä huomattavasti parempi, mutta pitkä. Reilu 40 senttinen ehkä siellä. Kaartaako sieltä? Ei ilmeisesti ihan riitä, mutta hyvä heitto. Aha. Salla sanoo, että riittäisi, mutta Ipsa sanoo, että ei riitä ja sitten mennään mitalle. Kyllä se riitti. Taru lähtee vielä astamaan sitä asettamalla. Se pomppaa alastulosta heti vasemmalle. Ja vei myös voiman. Nyt Tama, mutta oikealle. Kuitenkin jakso niin sanotusti määrämittaiseksi mennä, mutta hyvin kauas oikealle. Mitä tekee Pipsa? Ja nyt tuo Tiinan sivukuulla söi loput Saarella kuulista ja nyt lähdetään hakemaan lisäpisteitä. Alkovasti ei päästä. Kello vähän myöhässä päällä, mutta nähdään vähän, että kauan peli kestää. Tiinan kuulla täällä. Se on ykkönen. Sitten kakkonen on toi etukuula, mikä on niinku sun ja snadillinen. Joo. Tässä näkyy hyvin toi 7-kenttä kaarevuus, eli molemmat päät viettää alaspäin ja tossakin pieni osuma kuulaan, niin molemmat jatko vielä sen jälkeen 20-30 senttiä. Sen kautta ja mukaan eikä tarpeen.
Vantaalla. Näytti. Ja kohta mittailun tulossa saadaan tietty 2 Tiinalle ja Sallalle. Kyllä huono puulla noin nuori nykyään. Opitaan niin kovin. Reilu 30 senttinen etukuula siihen. Nyt näytti hyvältä, mutta edelleen viettää niin paljon tänne, että pitkäksi meni. Ja nyt taitaa riittää siellä. Ei olekaan ihan niin selvä juttu. Kaksi 0. Toinen pää. Juuri sopivat auto. Kyllä. Ei vielä riittänyt, sitten lähtee Saarelta. 4. kuula ja hyppäsi selän kautta yli. Nyt näyttää hyvältä. Siirti sen verran snadia vielä taaksepäin, että sivupulakin tuli pisteeksi. Eli taitaa näkyy 3 jopa täällä takaviistossa myös. Sinulla meille. Tämän kierrotin loppuun. Kovettiin Tuijan kanssa, että käydään kertomassa. Niinkö sä teet? Oi, se oli tulos ihan snadia kohti, mutta sitten se loikkaa siinä just ennen snadia ja ei tulosta. Sallalla on tuo. Kyllä, Sallalla on ollut polantarilla siitä, että ne on hienosti. Emme niitä luo. Joo, se pidäkään. Pystyykö Paulatkin sanoa? Johtaa 2-0. Toinen paula ja viivillä, niin se kyllä asettaa harjoittamaan. Kyllä.
tekniikalla en tiedä, että se saa kunnolla aika lailla huumaa yllättävän. Sitten mennään hotellille. Ai, näytti hyvältä, mutta viime hetkellä lähti kaataa oikealle. Siitä oman kuuden vierestä vaan sisään ehdottaa vaikka vähän osus kiinni. Se voisi tulla sieltä kivasti, mutta kyllä nyt hyppäsi sivuille sekin. Vastustajalla Pirjolla ja Tarulla näkyy siis ilmeisesti vieläkin 3 pistettä siinä ja kädessä on vielä 1 kuula. Sinne sivupaino sekin. 3 pistettä. Aha, 2 varmaa ja 1 epävarma. Odotellaan heti. Niitä kaikki muut. Mikä oli lopputulos? 2. 2. Pitkäksi menee. Ihan sikahelposti toi snadikin. Taitaa olla jopa ehkä yli pitkä. Siinä ja tässä. Kyllä, sieltä Jussi otetaan tuomitsemaan. Kyllä. 982. Kuulakin lirvahti vielä pitkäksi, siitä se on ehkä 70-80 senttiä kello 10. Se jää lyhyeksi. Bravo! Nyt tulee hieno hetki. Se on siinä snadin takana suoraan.
Ja sitten pipsaa ampumaan sitä. Ensimmäinen ainakin huti. Nyt ei mietitä uutta ammuntaa peli. Toiselta puolelta ohi. Sitten taru asettelemaan sitä kohti. Vielä 3 kuulaa jäljellä. Se karkaa hurjasti vasuriin ja siihen eteen pyydetään kuulaa. Nyt näyttää jo erittäin hyvältä, mutta ihan vähän pitkäs. Ja sitten lähtee viimeinen kuula. Sallalla ja Tiinalla vielä 4 kuulaa kädessä. No niin, tilaa on semmonen 70 sentin rinki, mihin pitäisi nyt lisäpisteet klaarata. Se ei riitä. Mahdollinen 3. Siinä oli jo vähän pitemmälle luo. Jaha. Siinä 2 siirtyi pois ja nyt ilmeisesti näkyy 2 pistettä siinä. Ei. 2 huudetaan. Kaksi pistettä. 4-2. Mä ajattelin, että ihan sitten ei ole. Kierros päättyy ja 4-2 ottaa. Meneekö se 2 keltaista? Ei kun 1 keltainen. Se on henkilökohtainen. Tai siis
Siltä lähteekin useampi puu. 2 sit kun saa 2, se on 4 seuraa. Mä kerran nähnyt, kun mä katsoin jotain Ranskan striimilähetyksiä sitä, niin mikä se viime kesänä, niin Asimorit tippumassa. Sillä meni joku, se haukku vissiin tuomariin. Ja siitä ykkönen. Ja silloin lähti pelistä. Ei haukkunut, kun se oli... Sitten varoitettiin, kato, kun se lähti ringistä aina sivuun ennen kuin se kuula oli maassa. Ja sitten se sai siitä niitä kortteja ja sitten se vaan teki sen edelleen. Useamman kerran. Sitten tuli punainen. Joo, okei. Okay. Niin se sama virhe toisi. Okay. Se meni pitkäksi. Tuomitsin sen mieluun silloin. Keltainen oranssi, keltainen oranssi. Mennään punainen. Niin, mutta se on jollekin peleistä hyväkin, missä oli ja pienestä kiinni, ettei oltaisi oltu jatkossa sain. Täytyy harjoitella palataan siihen. No ei, tietenkään. Niin. Tämä on virhe. Ja hyvä kuulla, että sallot siihen eteen ei riitä ykköseksi, mutta hyvä suoja. Ja se asui ykkösen ja hyväksi siihen eteen myöskin edelleen tilanne säilyy. Tarulla ja Pipsala ykkösen. Edelleen sais osua siihen äskeiseen Tiina heittämää kuulaa ja pyrkii sitten blokkaamaan toi ykköskuula tonne sivuun. Ja siitä snadi taakse ja 2 näkyy. Kuka sinne antaa varoituksia? Sinne. Yksi on aika kirkkaita vissiin jo. 2 toi Sallan toi sivukuva. Niin on yksi kerros. Joo. Joo. Joo, mutta on tiedetty kaikki. Kyllä. Sitten joku sanoo, että haluaa katsoa. Ja se ammunta toi Tiinan kuulan siihen nyt näkyy 4. Mun mielestä toi etuviistokuulakin on noin. On se nyt tosissaan. Ainakin 3 näkyy. No, nyt näkyy enää 2. Tapahtumia riittää. Kaksi on nyt niinku Tiinalla ja... Tiina on Salokin. Ei. 2. Matti! Tärkeä! Tuolla on vissiin 2. Ei 2-1-0. Joo. Kakkoseksi tuli sieltä. Nyt kuulat on 1-1. Se ei no tulee se sieltä. Blokkaa sitä snadi. Pelikuula siihen joo. Ja sitten lähtee kierroksen viimeinen kuula Tiinalta. Ensin vähän tsekataan tilanteita. Siinä Sallan osoittama kuula on heidän oma, joten sitä päin voidaan pelata suht vaarattomasti, koska Tarun äskeinen kuula blokkaa tuon Sallan kirkkaan kuulan siihen osumisen aika hyvin. Oma
lähdetään tulemaan. Ja jopa voidaan saada 3. Kuvaa on. Ja linja hyppi sen verran sivuun, että piste. Finalle ja Salla. Nyt täällä on oikein vaara tilanne sadien liikkumiselle, kun tuolta tulee pallo. Se voi kuulla, että pallo liikkuu, jos se on hereillä. Täältä tulee joku oikein kuumeni vai mikä nyt sisällä, kun tykit kauheita tykkää. Siis Hollannin nykyinen valmentaja, niin sehän oli Paparieksi. Niin. Sehän veti ihan hirveen kuuman. Niin. Jonas kuumaa. No se on kauhea tykkihän silloin. Kovempi kuin Juha Annu. Mä oon Murapoikalla monta Annusen maalia. Oliko kovempi kuin Markus? Ei. Eihän nyt saatana sitä kovempaa löydetty. meille. 5-2. Okei, mä oon... Seurataan sit liveä. Tää on Ismo Kalja. Ja finaalipelissä Paulat 2 ja Katin joukkue 5. Kertti 5-2. Jos ei kuulunut, niin siellä finaalissa, naisten SM-duppeli finaalissa tilanne on 5-2 Henalle ja Katille. Sopinut, että lopettaa samaan päivään. Kuvaako ne sitä peliä? Kuvaa. Joo. Eli naisten finaaliin kuvataan myös Petankkiliiton sivulla. Facebook, YouTubeen, kyllä, ja Facebookia. Mä sekoitan aina. Sallalta hyvä ykkönen siihen. Eli YouTube ja sinne Suomen Petangueliitto hakuun niin löytyy sitten kanava, missä näkyy naisten SM-duppelin finaali. Niin, ja tuossa on toi tulostaulu tästä suoraan. Selostusta, se olisi ihan ehdoton. Ykköstä yritettiin poistaa Pirjon toimesta, mutta ei onnistuttu. Ja sitten viimeiselläkö se menee siihen suoraan, että ei ollut edes viimeinen kuula. Huippuheitto Pirjolta siihen. Sehän on muistuttavat silloin tuolta kontoista. Tuliko 2 snadin merkkaamat? Kuulat 2-1 Tiinalle Sallolle. Kierroksen jälkeen.
sekään huonoa. Hyvä heitto. Hyvä kuulla Sallalta siihen kiinni. Nyt ei yhtään tiedä mikä tilanne siellä on, mutta todennäköisesti kaverilla ei. Pirjon kuulla siellä on ykkösenä edelleen. 2 seuraavaa kuitenkin Tiinan ja Sallan tiimi. Sitä ei lähdetty riskeeraamaan, eli pisteeseen tyydyttiin sillä 5-3. Nyt kun käytiin kaikki heittää. Ei tarvitse heittää. Se sanoo vaan, että en heitä tätä. Tämä on niitä pisteitä, ei saa kädessä enää. Kyllä. Niin hänkin vaan Edmaston rinkin ylössä on sillä selvä. Kyllä. Ja näitä ihmiset tulkitsee vähän eri tavalla. Niin on. Nyt ne luulee, että se täytyy heittää. Ennenhän sai käsistä pisteitä. Kyllä. Jos vastustajan kuulija enää ja sille on yhtään kuulaa kentällä, sun on pakko heittää. Niin ne on tiputettava niin, että saa pisteet. Joo, just näin. Tuohon varpaita. Ei nyt varpaille, mutta melkein. Niin. Mutta ettei kannata yrittää napille, jos ne ei ole yli. Eli äskeisessä päädyssä Pirjo olisi voinut jättää heittämättä sen kuulan kokonaan ja vaan todeta, että tyydytään yhteen pisteeseen. Mutta kädessä olevat kuulat ei tuota pisteitä, eli jos lisäpisteitä haetaan vaikka kenttä tyhjänä, niin silloin ne pitää ringistä käydä heittämässä. Se lirvahtaa pitkäksi. Tiina sai siis klossin tohon tarun kuulaan ja tuo pysähtyy sinne. Niin se on aika löysää. Niin on. Ei niinku heikkoa. Ei ole. Mä annan nimenomaan keskitys. Se lähdetään saa. Ja tarussa Pirjo saa sinne ykkösen Se näyttää todellakin sieltä, että se on niinku irrotetaan. aika lailla Tiinan kuulan linjalle. Ei ole väliä, kun se vaan menee sinne. Kyllä. Ja nyt Salla lähtee sitten asettamaan ykköstä. Ja Bravo. onnistuu siinä. Liian aikaisin ei voi sanoa, kun voi olla, että se vaan vierähtää muualle. Siitä ykkönen. Ja Pipsa heittää ykkösen siihen. Vielä on Pipsalla 1 kuula kädessä ja Joo, siinä on saatto käsky. nyt olisi hyvä, jos tuon sais pois. Ja sehän lähtee. Ja sehän erinäisten vaiheiden jälkeen ykkönen. Se vähän tarttui joo. 2 kulaa vielä, jotta ois vaan sano.
Ai, se meni läheltä. Ja kierroksen viimeinen kuula. Kommia! Sallalta ykkönen siihen. Prossottelu 6-3 ja finaali 8-2. Olisikin hyvä lisätä tähän petankkiin, että tuomarille kanssa semmonen mikki tohon ja sitten aina napistaa keltainen kortti. Risto Ruiskula. Snadin merkkaamatta jättäminen. Ja siellä vaihtui asetta ja Pipsa siirtyikin asettamaan ja hyvin hän laittoi. 5 settiä kello 2. Oi, linja aivan suoraan, mutta pompulla yli. Vähän pitkä, mutta ei välttämättä kuitenkaan huono, jos Nadi sinne sattuu jossain kohti liikkumaan. Ja siitä tuli kun tulikin ykkönen. Ja siihen taas ihan huippuasetus Pipsalta. Niin. Onko se ihan kiinni? On se aika lähellä.
Kolme. Se taitaa olla vähän lyhyt. Ja Salla droppailee sen aavistuksen pidemmälle. Taas Pirjolta hyvä asetus sinne. Vajaa 30 senttiä takaviistossa. Ja selkeästi Pirjon siirtyessä asettamaan, niin on saanut parempaa prässiä sinne aikaiseksi. Sallalta pitkä kuulu. Ja siihen aivan loistava. Sivukuulla muutaman hassun sentin päähän snadista. Ja finaalipelin tilanne on Katin joukkueelle 10 ja vastustaja 2. Sillamonnalla ensin oikea kohdekuula, mutta sen jälkeen vielä pomppu omaa ja edelleen Sallan kuula ykkösen. Mitä? Siitä ykkönen. Ilmeisesti yksi kuula jäljellä vielä. Ipsalla siellä. Ja snadilla, mutta se on vastustajan kuulla ilmeisesti. Ja nappi pitää. Asia selvä.
Ja tuolle tuomarille, mikä istuu tuolla. Olisiko sille vielä kahvia? Ei todellakaan. Mäkin täällä tulee tehmään tuomariksi. Se on varma. Istuttelee vaan syötä. Viet sille mustikoita. Kesken peli, kato, kun muut pelaa siinä, niin pystyy kentälle kesken pelin syömään. Ai, se oli lähellä osua hyvin siihen. Nyt mä sanoin sille, mistä osastuu peliin? Siihen pelin seuraava, tuu 2 pistettä pelissä. Mä kysyin toiselta tuomarilta, ei tuomarissa osastuu millään tavalla pelin keskusteluun. Se on se esitys. Mäkin on ainakin hirveästi tuomareita. Se pomppaa heti alas tuosta sivuun. Ennen kilaa tuosta keittiä. Niin. Heiska ja se. Niin, ettei kuule. Ipsalla vielä kuule kädessä 2 sisällä. Etupuolella se tuo napin. Sieltä tulee 3. Ja 3. Huippuasetuksia Pipsalta kyllä. Mikäs kiisi? Monen odottais mun. En mä tiedä, kun on sama kerros. Tää nää vai? Sama leveli. Leveli. Pitääkö upgradeata leveliä? Tappelevia. No nyt ei ihan. Jo äskeisiin vertuna tää oli jopa huono. Tai erittäin huono, koska äsken oli tosi hyvä. Se on monta. Edellinenkin tää oli ihan. Jaha. Linssiluode meni sinne. Vilkutteli. Niin paljon tilaa kuin Joo. kaupassa. Mustikoita. Sieltä 1. Tilaa on edelleenkin hirveästi siellä. Portti auki. Portti löytyi ja hyvä 1.
etäyläfemma. Niin. Ja Tarultakin hyvä kuulla. Tuli paremmaksi vielä viime hetkellä. Vaikka ei halua nähdä. Ehkä se on tää. Välierot. Mitä se väliä? Joo, se. Onko se välierot? Ei kyllä. Siinä oli äsken väliä. Artsi. Onko teillä vielä välierätty? Onko teillä välierätty? Välierätty. Artsi vähän sekoilee. Ymmärtääkseni tää oli nyt se. Uusinta. Ja snadi ulos sillä. Molemmilla kuulia ja 0 pääty. Joo. Onko nyt hyvä siitä, että nyt heti se vaan. Kyllä. Ei ne tule. Autovalot. Niin. Saada kenttää valoa. Kohtaa vasta yleisö. Ja niin sitten tulee yleensä. Mä oon aikanaan Rautatienrillä aloittanut pääsystä 8 sakkiin pelin 01 yöllä ja se päät 03 yöllä. Pääsitkö sä päätit? Ei kun hävittiin tipun. No jossain vaiheessa pelattiin yöllä sen aikaan. Joo. Jännän karsina. Ja sit autosta valot. Joo. Eurossakin oli sanoi, että kyllä he pelaa autovalkoissa. Mutta noin halli oli vieressä, niin olisi sinne mennyt voittaneet, siellä hävisivät siitä autosta. Ja yksi toinen kerta ei mennyt ihan niin myölähän se peli loppuun. Silloin toisella vuonna Rautatientorilla niin joskus 12 aikaa yöllä, niin sitten meni sitten kolkuttelemaan sitä näin vähempiä hotelleita, että olisiko teillä huoneita? Joo. En lähde kyllä Nastolaan, että se oli ajan siinä kohtaa, kun pelit jatki seuraavana. Tulee hyvä siinä. Erinomainen. Hyvä klossikuula. Illalla vasta. Myöhemmin sit sellaiset jutut. Raipa. Ei vittu, sieltä vaan. Onks tää näin helppo laji? Sieltä vaan tultiin ykköseksi. Pelannut, ja mennään ymmärtää, että tuolla heittotyyliä tuolla noimalla kyllä on noin lähellä.
naisten finaalipelissä paulat kavensivat, heillä on 7 ja Katin joukkueella 10. Tässä homma etenee. Sieltä vaan. Sieltä vaan tulla. Todellisesti. Kyllä se on. Se puhuu finaalin tulosta. Joo. Se jäi blokkaa siihen kyllä. Toisaalta tältä puolelta ne nyt tulee muutenkin tuolta oikealta. No, mitä? Ei se. 2 pistettä. 11-6. Vähän siirtää kameraa. Ja taas loistava asetus sinne. 20 senttiä Snadin oikealle puolelle. Sitä sitten poistamaan. Ei lähettykään, vaan Tiina lähti asettamaan ja asettaakin hyvän kuulan. Riittääkö, niin kohta kuullaan. Kyllä se näytti riittävän. Sitten Pipsa sitä varmastikin lähtee poistamaan. Ensimmäisellä reikä. Aika usein Pipsa jättää itselleen vielä kuulan käteen, eli nyt ilmeisesti Taru sitten lähtee asettamaan sinne ykköstä. Vähän aikaa odottaa. Se meni pitkäksi. Tällä Pekan tasoittamisella Pipsa varmasti myös pyrkii rauhoittamaan, ettei heitto lähde kuin tykin suusta toisen perään ja saadaan sillä vähän rauhoitettua tilannetta. Sekin oli hyvä heitto, että meni oman klossiksi, mutta ei riitä edelleenkään. Ja se menee mukien kautta, mutta ei riitä. No niin. Tilaa ei paljon, kuulia löytyy. Nyt
nostettava mahdollisimman paljon pisteitä. 5 kuulaa kädessä. Snadi ei saisi hirveästi viedä taakse, sieltä löytyy vastustajan kuula. Oma ei kans hirveän paljon saisi osua, eli nyt on kyllä tarkka paikka, voisi olla jopa potentiaalia lähteä ampumaan, mutta noita sivukuulia ja sitä kautta saada sitten sinne vähän lisätilaa. 3 kuulaa vielä jäljellä. No, sieltä Salla näyttäisi, että sisälle tultiin. Vai menikö pitkäksi? Mutta pienessä tilassa on paljon kuulia. Se meni oman viereen. Jos ei se vienyt sitä edellistä ykköstä pois, niin sitten siellä näkyy 2 vähintään. 3 ehkä joutuu mittaan. 2. Tiina sieltä viittoilee. Vielä kun vastustaja hyväksyy 2, niin eli 1 siellä on nyt ja 2 mitataan. Pipsa halusi, että se varmistetaan. 2 siellä edelleen on. Finaali, naisten finaalissa viimeisen kauden joukkue 11-7. Isonossa. En tiedä. Olisiko mennyt? Se on liiton virallinen tarkkaan. Jotakin tuossa liiton edustaa haastattelu heti peliin. Ja Pipsa sai sinne 1. Tiina, jos saa pikkusen etukuulasta pidemmälle, niin silloin taistellaan jo taas 1. paikasta. Ei se riitä. Vastamäkeä alas.
Se on Tää on jo odotettava. ja se meni läpi. Se oli myös viimeinen kuulaita nyt. Taru onnituessaan pystyy pistämään pelin poikki ja pronssimitali, mutta 3 kuulaa vielä jäljellä. Katsellaan. Ja finaali on päättynyt. Sen voitti Kati Nieminen ja Helena Koivasniemi-Lehti 13-7. Se ei riitä. Mutta nyt melkein siihen kun osuu, niin peli menee poikki. Ja se tuli sieltä sivusta ja Ruja Pipsa Suomen mestaruuspronssia 13-8. Kiitoksia seuraajille. Naisten duppeli oli tässä. Miesten duppeleissa pelataan finaaleita, pronssiottelua. Ne mahdollisesti livenä jotain muuta kanavaa pitkin. Kiitoksia.